Heippa kaikille! Tällä videolla tehdään taas käsitöitä. Tervetuloa vaatteiden kevättuunausvideosarjan toiseen, eli jälkimmäiseen ja viimeiseen osaan. Jos et ole nähnyt vielä ensimmäistä osaa, niin käy ihmeessä katsomassa. Linkki on tuolla ylhäällä infopallukassa, jommassa kummassa nurkassa, sekä alhaalla videon kuvauksessa. Siinä ensimmäisessä osassa meillä oli, tai siis minulla oli täällä ihan omassa ylhäisessä yksinäisyydessäni muokkausprojekteina 3 vaatekappaletta, joista lyhenneltiin vähän erilaisia osia, eli suhteellisen yksinkertaisia projekteja. Tällä kertaa vuorossa on vähän monimutkaisempi yritelmä, nimittäin erään mekon helmaa tulisi leventää. Katsotaan, miten se onnistuu. Tuunausvuorossa on tällä kertaa tämä polvimittainen puuvillamekko, jonka äitini ompeli mulle varmasti ainakin 10 vuotta sitten. Mekko on varsin suoralinjainen ja siihen kuuluukin samasta kankaasta tehty nauha, jolla vyötäröä saa korostettua. Helma on käytössä osoittautunut omaan makuuni vähän liian kapeaksi, joten tehdään siitä leveämpi. Ensiksi merkkasin, mistä kohtaa haluan, että helma alkaa levetä. Päädyin suurin piirtein lantion kohdalle ja laitoin nuppineulat merkiksi sivusaumoihin. Helmaan lisättävä kangas oli mustaa puuvillaa, koska mekkokin oli puuvillaa ja siinä oli mustat napit. Ennen kuvauksia olin pessyt ja silittänyt kankaan. Lisäksi projektiin tarvittiin kangassakset, pienemmät sakset lankojen leikkaamiseen, nuppineuloja, mittanauha, ratkoja, mustaa ompelulankaa ja ompelukone tai neula. Tarkoituksena oli siis lisätä kangasta mekon sivusaumoihin, joten ensin saumat piti avata ratkojalla. Homma ei ollut ihan läpihuutojuttu, koska alkuperäiset saumat oli ommeltu saumurilla, joten ratkottavaa riitti. Aukaisin saumat aiemmin laittamiini nuppineuloihin saakka. Ratkomisesta syntyi melkoinen kasa langanpätkiä. Tässä kohtaa otin mitat sivusaumoihin syntyneen halkion pituudesta sekä halkion alareunan leveydestä. Sain mitoiksi 37 x 25 cm ja merkkasin nuppineuloilla vastaavan kokoisen osion kaksin kerroin taitettuun mustaan kankaaseen. Leikkasin palat irti jokseenkin suorakulmion muotoisina, vaikka lopultahan lisätyistä paloista tuli kolmion malliset kiilat. Tässä kohtaa totesin, että ennen palojen kiinnittämistä helmaan kannattaisi ehkä siistiä ratkotun halkion reunat, ettei kangas lähde käytössä purkautumaan. Niinpä ompelin reunat siksakompeleella. Seuraavaksi piti harrastaa vähän aivojumppaa, eli miettiä, miten kangaspalat kannattaisi kiinnittää halkioon.
Päädyin ikään kuin upottamaan palat helman alasaumoihin ja kiinnitin kankaat nuppineuloilla halkion reunoja myöten. En oikein osaa selittää tätä vaihetta, mutta toivottavasti videokuva kertoo enemmän. Olin tosiaan leikannut mustat kankaanpalat suorakulmioiksi, joten kiinnittämisen jälkeen leikkasin ylimääräiset reunat pois. Ompelin kolmion muotoiset kiilat paikoilleen suoralla ompeleella melko läheltä halkion reunoja. Tältä näyttää ensimmäinen kiila, siististi paikoillaan helman sivusaumaan tehdyssä halkiossa. Halkion yläreunan kanssa sai olla tarkkana, ettei liitoskohta jäänyt repsottamaan, mutta hyvä siitä tuli. Toisen puolen tein samalla tavalla, eli ensin hirveä pohtiminen ja mekon kääntely ympäri ämpäri, että sain kiilan sopivasti paikoilleen, ja sitten suora ommel halkion reunoihin. Lopuksi viimeistelin mustan kankaan reunat siksakilla, ettei kangas lähtisi purkautumaan. Kankaan reunat kannattaa aina huolitella, jos ne eivät jää piiloon esimerkiksi saumojen sisään, ja etenkin jos kyseessä on puuvilla tai muu helposti purkautuva materiaali. Ei sitten tarvitse nyppiä langanpätkiä vaatteista joka kerta kun niitä käyttää. Tässä valmis tuunattu mekko kiiloinen kaikkineen. Lattialla lopputulos ei näytä kummoiselta, mutta päälle puettuna mekko on nyt selkeästi väljempi helmasta, aivan kuten halusinkin. Jalkoja voi liikutella vapaammin ilman, että helma pistää vastaan tai nousee puoleen reiteen. Ainoa ongelma on, että kiiloissa käyttämäni kangas halusi kuvatessa takertua alle pukemiini sukkahousuihin, joten tätä täytyy testailla lisää sitten, kun sää taas viilenee. Mutta ainakin nyt kesällä voi kulkea paljain jaloin, joten mekkokin saa liehua vapaasti. Mielestäni projekti onnistui ihan hyvin, 7/10, kelpaa mulle. Siinäpä oli tämä Mekon muokkausprojekti kokonaisuudessaan. Mitäs tykkäsitte lopputuloksesta? Kiitos taas paljon kun katsoit tänne asti ja ensi kertaan!